sitten taas tervetuloa uuden videon pariin. Ja nyt on vähän tämmönen roadtrippi. Mennään käymään tuolla myös paikkaa ja katsotaan mitä hulluusta taas oikein tehdään. Mennään kattoo. Johonkin sitä nyt on saavuttu. Mutta mihin? Takatalo. Jotakin tässä on nyt. Nää nyt vähän kyselee. Mikä meininki? Täällä on tuttu kaveri tosta ehkä viime videosta tai jostakin. Ja onko mä aina sun videoilla nykyään? No voi olla, ei tiedä. Se on ihan hyvä homma. Mitä sais olla? Ehdota jotakin. Pitäisikö laittaa yksi CF-moto, kun sä mönkiä mies kumminkin olet? Mun mielestä pitäisi yksi CF-moto olla tallissa. Se on, sä puhut mut ympäri. Joo. Ehdota mulle jotakin. Katsotaan, niin en tiedä kuinka sattuu, että on myytylappu jo korvas ja ihan Jukan kokoinen paitakin sattuu, mutta C-Force tonninen HO, niin sanottu Ken 3, eli uusinta uutta. Sullehan ei mitään lamamallia laiteta. Ei. No tää laitetaan nyt vähän järempää testiä. Saako tällä oikein pistää sillä lailla menemään? No sen tähden mä uskaltaisin tän sulle antaa nimenomaan vähän siihen rajumpaan testiin. Et mä uskon, että tää pärjää aika mukavasti. Jaha. Niin ajetaanko kyytiin? No kyllähän se. Ainahan lähdetään testaamaan. Ei olla niin merkkiuskollisia kaikkia. Niin poispäin, niin kuin hyvin tiedät. Vaikka vähän pollella ajellaankin aika paljon, mutta ainahan täytyy kaikkia koittaa mihinkään. Siis kaikkia täytyy koittaa, paitsi mä en voi koittaa, kun muuten ne suuttuu mulle kuitenkin. CF-moto on jälleen myyjänä kumminkin tässä. Niin. Mutta ilman muuta kaikki saa koittaa kaikkia merkkejä. Kyllä. Tää olisi mun mielestä sun peli. Ei kai siinä kuule, kun napataan kyyttiin ja viedään se huomenna kunnon radalle heti testiin. Ensin vähän kyljelleen sinne radalle ja sitten pajalle ja jukkamaiset muutokset siihen, ne. Niin odotan innolla. Ei kai se jotakin keksitä. Uskoisin. Ei kai siinä sen ihmeempiä, mutta kun pussis on tilaa. Pannaan kyyti. No niin, taas mentäs, että tuo eilen tuli haettu tuo seffi tuolta sitten ja ei kai sinä sitten kauaa ruveta ihmettelemään, että nyt lähdetään heti tuonne Enska-polulle sillä ja mennään kokeilemaan millain meidän käy, että siinä tulee no ainakin alustan kanssa ja muutenkin millain kone käyttäytyy, niin mikäs sen parempi lähtee koittaako tuommoinen hiakka maastoon, missä on pattia ja sama paikka, missä ollaan nyt paljon ajettu muutenkin. Niin tuo mennään kokeilemaan. Sitten se selvii. Tulehan Petri katto. Tule katto. No katto. No katto on. Et tule. Ruve. Tällä hetkellä mä en voi. Otetaanko ulos? Ei, helvetti se otetaan. Mitä siinä lukee? Tää moto, onks tää niinku ratamalli moto? Mä en tiedä vielä. Ketä mä oon? Mä en tiedä vielä. Kai se selviää. Mä en ymmärrä tämän päälle mitään. Miksi se on noin kapea? Se on normimönkijän niinku normaalisti noin näin tämän levusia. Mun on jamppikin leveä. Voi olla. Mikä tämä on? Vittu, tää on joku. Tässä on joku, saatana tietokone näyttää ja kaikki. Tietokoneet. Mikä siellä valot vilkkuu tuolla jo ja? Ja joku laturihäsmäkkä. Jaa. Lisävarusta. Takatalon lisävarusta. Okei. No niin. Yhtä hymyä. Peräksä ensimmäisen rundin. En saatana, milläs mä veri jollain sun vehkeellä sen ensimmäisen rundin? Joku, se oli mä vielä ratametsyyni. Tällä mä en kyllä vielä. Ärtsetärällä. En mä kyllä tällä mä en kyllä. Kiitos vaan käytä.
Portti päällä, joo. Portti päällä. Takapenki mä kerkesin eilen ehtoilla ottaa sitä kuule pois. Pensi, kun vedetään, kato patikat tällä näin, niin persä multa menee rikki. Niin on muuten. Joo. Koska hän ottaa se toinen penkki, on tässä vetu kaksi päällä. Kyllä. Mahtuu. Tää laatikko täytyy ottaa pois, se puuttuu polon. Ei tää kyllä tätä suunniteltu, niin rappatella jo. Jaa, ja on niinku rossivehi. Ei tää oikein oo. Ja sit on tää, tästä diiliksi mä en tykkää, kun menee niin kauhean leveä. Se on leveä väkis, V-kone. Se oli se Segway, oli vielä hirveempi tuo. Siit tuli joku, tai tuli tällä. Niin. Tuntuu kauhean leveä. Mennään koittaa. Mennään koittaa. Oliko tässä ne maailman parhaat iskari? Kehu. Siis kyllä näitä kehu. Tuo. Sitten sen nähdään. No niin. Mennään koittaa sitten vähän. Thank you.
että muutaman kierroksen tuossa ajoin, mutta täytyy, mä niitä jo eilen pistin noita iskareita vähän jäykemmälle, että ne oli tehtaalta aika lailla löysällä, mutta mä laitoin nyt edestä melkein kiinni nuo yläruuvit, että se pohja on kyllä aika helpolla. Ei sillä niinku vastapattiin voi päästää menemään yhtään. Kokeillaan. Thank you.
tietty vauhti mitä. Heti jos koetat vähän luempaa, niin sit tulee tilanteita. Et täytyy tulee antaa mennä sillä lailla vaan mukana siinä. Niin tulee jatkuvasti. Oi, voi sen tähden. Mitä sä uudet? Mitä meinaat? Mitä meinaat? Ne. Lähden äkkiä ennen kuin toinen yksi polarismies tuli tuohon paikalle. Juuri tää lähden, niin menee tää CF-matolle, ettei ketään vaan joo, näe. Joo. Lailla sitten saa kuulemma vetää happi auki vai? Ei, kun ihan totuttelet eka. Unohda se crossiajaminen eka ja me sillä lailla, kyllä sä tiedät. Mä täysin. Ja mutkii ei sitten mennä perälinkassa, sä oot kyljellä. Eikö täysin? Täydet, konttiin ja täydet. En oo Fortista puhunut mitään. Se on Petri sitten oma vastuu, hetetään paineita. Rauhat vakuutukset? Ei oo mitään, oma vastuu. En yrittäisi sitten mitään ekstreemiä. Ja sulla ei oikeesti ollut vakuutuksia vai? On sinä no oikeesti. Ei sillä voi sitä kertoa. Tulee pyörittelee Texan tankoa tulevaa katkaa. Mutta ikinä arvaa mitä sattuu. Niin olis uskonut mutta. Arvaas. Arvaas vielä. Onko ajatellut, siellä on se yksi kivi? Niin. Oli. Niin. Sekin siirtyi. Sä vissiin edes kaatanut sitä, kun ei näy jälkiä. En kaata ensimmäisen, mutta on melkein kaatanut. Niin. On. Kares, kato minua. No. Tuo on se vakaampi ajaja, mitä tonninen Renegade. On se vakaampi. On se, sillä kun se on pirempi. Kares. Mutta toi, kyllä se koulumatkalla varmaan ihan resurs laitina. Vai mitä sä kysytkään? No ihan ajatuksia. Sä oot tota rataa nyt muutaman vuoden ajanut. Kaatuu se. Siellä kaatuu? On. Eikä sillä ole lujaa vielä ajattua. Rajoitin, tai ei tarvitsis muuten poistaa. No. Tai ei olisi tarvinnut poistaa. Niin tänne? Niin. Ei ihan monta kertaa käynyt yli 60. Ei käy. Mutta sillä lailla, kun ajaa sitä tiettyä vauhtia maaston mukaan, niin joo, siinä se menee sillä lailla pehmeesti. Sopii mun ajotyylille tämä. Niin, että se on sun. Tai menen vähän kokeilemaan rämpylää. Aha. Joo. Tää vähän niin kuin tiedätkö sillä lailla vertauskohtana. Mä tiedän sitä vähän verran. Käänny koe. Tänään katsotaan ajan. Ei ole, sä oot vaan rossilla mennyt. Joo.
En mä... Ei, kyllä se hyvä peli paikkaansa on varmaan. Segwayn se voittaa. Niin, siitä semmoista. Sä koitit kans. Joo, mä koitin Segwaytikin kyllä. Kyllä se vähän parempi on Segway. Niin, niin. Paljon. Jaha. Se on hyvä kävä, koska meidän täällä on pohjaa. Nimenomaan. Joo, mutta kyllä mä tällä mieluummin tota ajaisin, kun tonni sillä Renegadella tota reittiä. Niin, niin. Jos ajatellaan vakio tonnista Renegadea ja vakio tätä, kyllä mä ennemmin ajan tälle. No ei se huonosti ole sanottu. Ei. Sekään. Joo, nyt mä menen tänne. No niin. Vai. Mä Petri huolella. Sanoit sille happee. Vähän. Äänestä päätellä. Takas vuonna uskoin sen 9-2 vuotta. Sitten mä ajattelin, että nyt tarvitaan hevomikon kuukaa niistä poteista. 9-2 vuotta. Joo. On siinä jo. Aika pelottava työtä. Mut siinäkin saa yli 90 siinä, kun tullaan se takasuora. Sitten tullaan tää pieni hiekkaosuus. Just ennen sitä monttua se kova pohjainen. Se on niin mukavaa pattia, että se tulee siitä ihan yli 90 sekin suoraan. No et sä tolla... Et sä tolla... Ei, kyllä mä katsoin takasuoraan, että se näytti 6-2. Niin. Kyllä. Joo. Joo, se on kiva, se on kiva. On, on. Jaaha, mennään joku. Adventure-pätkä vie. Pöristelee.